No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jon Tuloksia ja tervetuloa uuteen videopariin. Tää video aina on yövlogi. Sunnuntai yö. Joo. Mä aion eri kuvata vaan etukäteen tämä. Ennen nukkumaan menoa. Kun huomenna on taas työpäivä, niin ei viitti. Sen takia Malmo. Ihan hyvä vaan, et niin. Joo. Mä en samalla tämän jälkeen toi aamuyövlogi. Joo, se olisi jälleen työpäivä jäljessä. Että joo. Ei mene muuten kauan tämä, niin ei mene kauan kuin tämäkin vuosi kohta ohi. Ei oo muuta kuin 3 viikkoa jäljellä vielä tätä kuukautta. 3-4 viikkoa. Siinä alkaa maailman lyhkäisin kuukaus, eli syyskuu. Ja se loppuu 30. päivään. Marraskuukin taisi olla 30. päivän loppu. Ja joulukuusit 31. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä sombro.